Hei, otetaan tästä mukaan ja vessapaperi. Ai kun toi on parempaa vielä. Pesuainetta. Tällä saadaan puhdasta. No, ei me halutaan olla likaisia. Kato nyt, hei mun jalat on kauniin vihreät jo valmiiksi. Ei tästä tarvii enää muuta. No niin, kassa auki. Tänne näin heti saman tien kaikki rahat. No, mutta en minä uskalla antaa teille näitä. No nyt saman tien me halutaan ne nyt heti. No, mutta ehkä mä sitten laitan näitä. Hei, hetkonen, tuolla tapahtuu jotain. Minä näen sen. Jotain. Ei, mutta voi ei nyt, saatana. Ei, vaatteet pois. Oli niin kuuma. Ops. Kyllä. Ja nyt tämmönen kiva lelu esiin ja sitten annetaan nyt palaa. Mennään. No, tämmönen aika. Terve vaan, tultiin Veikan kanssa huittamaan teitä. Ja saatana, nyt iltat lentelee. Saatana, nyt täältä tulee. Ahaa, tässä olisi kaksoistapausta miehelle. Vittu. Saatana sentään. Juuri näin, kato. Ja siinä on sitten vanha kunnon blowjob. Haluaako mies munat? Taisin saada jo. Aivan oikein. Juuri noin sen piti mennä. Ja sitten päivän tarjous poille. Mitä ihmettä? Ei, saatana. Vähän sidonta leikkejä, pojat. No niin, siinä on nätti. Hei, kassi Ilma. Ai, mutta mitä te ihmetätte täällä? Oi, mutta tämä oli oikein kiva juttu. Me ei kyllä makseta mitään. Joo, ja siis poliisi ja samantin pakoon. Joo. Ei, saatana. Hirveä, ai helvetti. Ja sitten tulivat hirveällä vauhdilla. Näinkö on? No kyllä, ja sitten munat murskattiin ja kaikkea hirmuista. Näinkö on? Kyllä, etkö sinä usko minua? Kyllä tämä on ihan uskottava tarina, kuule. Näin on. Ja nyt uutiset ja sää. Olen muuten nykyään sinkku. Minun saa yhteyttä, osoitteeni on, enpäs muistakaan. Hyvin lähellä. Isä oikeesti. Please, faija. Jago. Et saa kyllä yhtään mitään. Spice Girlsit on ihan nujen ja mujen juttu. Unohda se. No ei, isä! Mä haluun edes Barbin. Et kyllä varmasti saa. Pelit ovat paljon mielekkäämpiä ja miehekkäämpiä. Että nyt vähän sitä liikettä luihin ja lenkille siitä läski. Mitä? Tarkoittiko se meitäkin? Mennään mekin, joo, mennään. Ui. Saatanan aivopieru. Minun poikani lähti nyt pelaamaan maailmalle videopelejä. Ottaisitte mallia, tämä on minun kotini, minua ei haukuta. I'm in Miami, bitch.